mitä keihänheittäjän talveen kuuluu? Kiitos kysymästä. Kyllähän siihen kuuluu kummasti niin harjoittelua, mutta nyt oikeastaan voin sanoa, että huomenna olisi tarkoitus lähteä Etelä-Afrikkaan harjoitusleirille 6 viikkoa, niin siellä on vähän vaarana, että se on auringon rusketustakin. Mitä sinulle merkitsee vuoden urheilijana ehdokkaana oleminen? No kyllähän silloin voi ajatella, että on jotain saavuttanut, päässyt ensiksi eholle tähän hommaan ja pari kertaa minä olen tainnut olla siinä ehdollakin muistaakseni ja 2012 vuoden jälkeen olin toinen, että kyllähän on hienoja muistella tämmöisiä juttuja ja on se hienoa, että joka vuosi valitaan kuitenkin vuoden urheilija, että kyllä se on perinne on jatkunut, niin se on hyvä säilyttää ja kyllä se tämä ihmisen elämään kuuluu tämä urheilu niin kaikilla tavoin. Rioon on niin sanotusti ehkä enää reilu vuosi aikaa. Minkälaisin miettein suuntaat katseet kohti seuraavia olympialaisia? No kyllä sen sanotaan, että se tuntuu pitkältä ajalta, kun voitin sen ronssimitalin siellä Lontoossa. Tai sinne 4 vuotta on pitkä aika, mutta niin, tämän 30 iän kun on ylittänyt, niin tuntuu, että nämä vuodet menneet nopeasti. Ja tuo Euroopan mestaruus kun tuli, niin tuntuu, että vielä nopeammin menneet tämä aika. Että kyllä sinne sopivasti on vielä aikaa ja aikataulussa ollaan. Ja siellä on se piatavoite, niin kuin myös savolaiset sanotaan, niin uran kannalta. Että kyllähän se pikkuhiljaa ruppii sillä takaraivossa olemaan, mutta niin, on tässä tulevana kesänäkin niin MM-kilpailut ja käyvät ne kisat suorittamassa hyvin, jos me mennään, niin siitä on hyvä jatkaa sitten kohti Rioa. Minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää suomalaisille nuorille? Minä vaan toivottaisin suomalaisille nuorille, että tänäkin tulevana vuonna niin harjoittelisivat ja harrastaisivat mahdollisimman monipuolisesti. Niin silloin minä uskon, että niin tulevaisuudessakin niin niistä tulee sitten vuoden urheilijoita joistain.